No niin, moro moro. Se on Maketsi tässä näin. Tällä kertaa esitellään jälleen kerran ruokaostokset, osa 6. Meiltä löytyy täältä klassikko nuggets, kananuggetit. Ölannin pikkuperuna, suomalaisesta perunasta. Tämmönen. Lihapullat ja myysi. Eli tämmönen lihapulot ja muus, ihan perus. Sitten meiltä löytyy toinen lihapulat ja muusi. Sitten meiltä löytyy Ristoranten salamipizza. Sitten jauhilihaa. Kanan koipia. Kaksi kappaletta pyttipannuja. Toinen paketti jauhelihaa. Peperonia. Atria, kunnon arki, lihapyöryket. Palmolive Naturals, saippua. Tukanpesuun ja itse asiassa kehonpesu. Tässä oli mun ostokset tällä kertaa, osa 6. Kiitos kun katsoit, moikka moi.